oli niin intensiivinen ja niin sanotusti nopea keskustelu, ja sitten vastailin rehellisesti, mitä ajattelen, niin on mielenkiintoinen kuulla, että mitä sitä tuli sanottua. Mitä sä luulet, kuinka hyvin se osuu yhteen sen kanssa, mitä susta tuntuu? No siis kyllä sehän osuu ihan täysin yhteen sen kanssa, mitä musta tuntuu, koska mä vastailin, miten musta tuntuu, enkä ehtinyt miettiä, mitä on sanonut ja mitä sanon. Niin silleen mä en oikeastaan muista, mitä kaikkea mä sanon, mutta mä tiedän, että se on tasa se, miten mä ajattelin.